Kun joku on lähellä Jeesusta, hän pieneksi tulla saa. Ei tarvitse mainetta kunniaa, ei korkea asemaa. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja sen mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän anteeksi kaiken saa. Ei tarvitse virheitä muistella, kun Jeesus ne armahtaa. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja sen mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Joku on lähellä Jeesusta, hän aarteensa löytää voi. Ja pohjalla murtuneen sydämen, jo hiljainen kiitos soi. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja sen mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän lähteelle tullut on. Se lähde on rakkautta tulvillaan, se lähde on pohjaton. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja sen mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja sen mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Jos Paavali olisi ollut savolainen, niin se olisi sanonut kalatalaiset, oi työ pöljät kalatealaiset. Mitenkä sen siellä kalatalaiskirja alkaa olla, että kuka on oi te älyttömät kalatalaiset, se alkaa niin, ainakin tässä käännöksessä. Se olisi varmaan sanonut, että oi te pöljät kalatalaiset, kuka on luonut teidät, joiden silmien eteen Jeesus Kristus oli kuvattuna ristiinnauluttuna. Tämän vain tahdon saada tietää lainteosta, saitte hengen vai uskossa kuulemisesta. Niin älyttömiäkö olette, te aloitatte hengissä, lihassa, kun nyt lopetatte. Mulla jotenkin tuo näkeminen ja oikeastaan tuo hebrealaiskirja 11. luku, niin sehän puhutaan tästä näkemisestä ja 11. luku, joka on uskon luku. Ja että uskomme siihen, mitä emme näe. Galatalaisten silmien edessä oli Jeesus Kristus ristiinnaulittuna, ja jos ajatellaan, että kun me uskoon tullaan, niin meidän täytyy ymmärtää se tärkeä asia, mitä on se, että meistä tulee Jeesusta tarvitsevia. Semmoisia ihmisiä, jotka tarvitsevat Jeesusta syntien anteeksi antajana. Oli ne tilanteet sitten mitkälaiset tahansa, mutta siihen tilanteeseen meidän täytyy tulla, että ihminen, jos
ihminen kuvittelee, että hän on niin hyvä, että hän ei tarvitse Jeesusta. Siellähän oli Jeesuksenkin luokse tuli yksi rikas mies, joka sanoi, että mä oon kaikkea noudattanut. Jeesus ei ruvennut koskaan aina väittelemään, vaan sanoi, että mene ja myy omaisuutesi anna köyhille. No se oli rikkaalle miehelle liikaa. Jos ajatellaan, mikä oli ensimmäinen käsky, niissä 10 käskyssä, minä olen Herra Jumalasi, älä pidä muita jumalia. No mikäs tämän miehen Jumala oli, se raha. Jeesus ei ruvennut väittelemään, että ootko noudattanut, ootko nyt varmasti niitä 10 käskyä tai kaikkea, paljon enemmän niitä, mitä juutalaisilla on. Ei vaan tuli ja seuraa minua. Itse asiassa ei ensimmäistäkään käskyä oikeasti ollut, koska hänelle oli raha tärkeämpi. Toiset kahteli, että no nyt tähän oli se meistä porukan kovin kaveri. Tämä on niin kuin tarkiten, varmasti mehän muut ihan alamittaiseksi tämä. Jos tämä ei pelaa suhteen, mitenkään meille kukaan. Ja sitten, että ihmiselle se on mahdollista, että Jumalalle on mahdollista. Ja jos tämä mies, monesti aina ihmiset kysyy, että mitä minun pitää tekemään, että minä pelastuisin. Mutta jos ihmiset olisi kysynyt, että mitäs Jumala on tehnyt, että me pelastuisimme, niin siitähän on hyvä lähteä evankeliumista. Jumalahan tietää, että me ollaan kaikki syntisiä, olemme Jumala, niin kuin se roomalaiskirjan totuus, ollaan kaikki syntiä tehty Jumalan kirkkautta vailla. Me ollaan kaikki siinä samassa veneessä, että jos ajatellaan Johannes 3:16 sanoo, että yksikään hukkuisi, niin me ollaan kaikki hukkumassa, toiset pieneen lätäkköön, toiset valtamereen, mutta kaikki ollaan hukkumassa, se syntien määrässä. Kaikki on, joillekin se on hyvin pientä ja toisin silmin mitattuna ja joillekin voi olla todella suuria rikoksia, mutta kaikki ollaan hukkumassa synteihimme ilman Jeesusta. Ja galatalaisilla oli ollut, kun oli tullut uskoon siinä, mistä mä aloitin tuosta galatalaisesta niin niiden silmien edessä oli kyllä ollut Jeesus Kristus. Mutta sitten ne oli jostain syystä mennyt laintekojen tielle. Mä ajattelin, että Suomessa nyt ehkä ei tämä tyypillisempi on se, että jos meidän edessämme silmiemme edessä on Jeesus Kristus ja me tullaan uskoon, niin jotenkin niin kuin Leevi Launonen laulaa himmenee valot tämän maan, kun katselen rakkauttaan. Ja jostain syystä niin tämän maailman valot on semmoiset, että rupeaa monesti ihmisille niin kuin kirkkaampana loistamaan. Näkee tämän maailman. Ja joillekinhan ne suurimmalla ihmisille tämän maailman valot loistaa jo niin paljon, että ne ei koskaan tulekaan uskoa. Eikä koskaan, niin kuin voisi sanoa, että se peite on niissä, jotka niin on niin kuin tavallaan se hengellinen näkökyky on niin kuin huono, tai näkökyky on vaan tätä aikaa varten. Aasafat oli hyvä esimerkki siitä, kun onko se psalmi 72-73, että kun jalkani oli vähän liuskahtaa, miten se nyt sanokaan sitten eri käännöksissä, että voi olla eri tavalla. Kun nousi kateus ne jumalattomia vastaan, kun on ihan vaivosta vapaa. Minä yritän vaeltaa Jumalan, että minulla on hirveästi vaikeuksia ja muita, ja nuille ei ole mitään. Ja Aasafat oikein voi kuvitella, raapi päätä, että miten tämä on mahdollista. En tiedä, raapiko se oikein konkreettisesti. Mietti, miten tämä on mahdollista. Minä yritän olla uskossa ja mulla on vaikeuksia. Ja nuo, jotka ei välitä Jumalasta, mitä niin porskuttavat, vaan ajavat vaan niin tunnelpaanoilla jollakin semmoilla hienoilla paanoilla ja hyvin menee. Miten tämä on mahdollista? Aasafat, kunnes minä käsitin, että mikä pääsi Jumalan salaisuuksiin, käsiti, mikä heidän loppunsa on. Eli se näkökyky Aasafilta tulikin, että ei ainoastaan tätä aikaa varten, vaan ikuisuutta varten. Tämä meidän elämä on 70-80 vuotta ja parhaimmillaan tuskaa ja vaivoja. Ja yhtään ei tällä hetkellä vissiin maailmassa olisi, jotka olisi päässyt 120, niin kuin Mooses pääsisi. Yleensä ainakin mitä nyt ennätyskirja lukenut, niin paljon ennen 120 rupeaa jo tällä ajalle hyvästi sanomaan. Eli me ymmärretään se, että ja meillä on näkökykyä nähdä, niin kuin, että paljon pitemmälle kuin vaan se, että mikä tämä meidän aika on. Ja oikeastaan Jumalan sanahan on se, mikä tuo meille niin kuin valoa ja ymmärrystä siitä, että tämä elämän katoavaisuudesta voi olla tietenkin monella ihmisellä on tietenkin elämän tilanteet, elämän kohtalot on vaikeita elämäntilanteita ja niiden keskellä ihminen sitten lähtee etsimään apua ja yksi paikka, mulla on Malkin Keijo, mun parhaita nuoruuden kavereita
aloitti 15-vuotiaana Keravan nuorisovankilalta, oli 26 ikävuoteen ollut seitsemän vai 6 eri tuomiota, 6 vuotta, kun se oli ollut aloittanut vankilakierteen. Ja psykologit sanoo, ja sitten siellä sitten rupesi kertomaan, että kun nämä toivottomia kavereita tämmöistä nuorista 15-vuotiaana aloittavat vankilakierteitä. Ja hän kirjoittanut kirjankin Viimeinen oljenkorsi. Vielä tarjottiin tämmöistä mahdollisuutta, että jos se Jumala on ja Jumala auttaa. Mä en muista, oliko se vankikaverit vai oliko se sinne jotakin muitakin. Mutta hän oli joka tapauksessa kuullut evankeliumia ja tuolla vankilatuomiolla ajatteli, että tämä hänen viimeinen oljenkorkensa, hän kokeilee tätä. Ja hän sai tulla uskoon ja hän oli mun nuoruuden paras kaveri, jonka kanssa paljon saatiin evankeliumia julistaa. Ja hän koki erikoisesti sen asian, että kun vankilasta päästiin, niin vapaus. Ei ainoastaan se, että vankilan portit ei enää sen jälkeen enää hänelle, nyt siitä on jo aikaa, no taitaa olla pikkusen yli 40 vuotta jo. Jotakin 42 vuotta siinä päin, niin ei ole enää, vankilan portit ei enää mennyt kiinni, alkoi se vapaus, mutta ennen kaikkea se, että joka Jeesuksessa Kristuksessa, niin se vapaus, minkä todellinen vapaus, joka syntiä tekee, on synnin orja, ja vaan se vapaus niistä asioista, niistä kahleista, ihmisorjuudesta ja kaikista mahdollisesta, tietenkin tämmöisillä kaverilla, joka on semmoista taustasta, niin ne on niitä monennäköisiä tottumuksia, joista olisi ollut mahdotonta varmaan omiin voimiin odotettukin, mutta evankeliumissa on ihana se puoli, on se ensimmäinen puoli, että kun me tullaan Jeesuksen luokse, niin Jeesus hän on ensimmäinen puolustaja, hän antaa meille meidän synnit anteeksi. Ja me saadaan katsoa, niin kuin aloitin tässä, että meidän silmiä edessä saadaan se Jeesus Kristus, mutta on hieno asia, että meillä onkin toinenkin puolustaja, kun Pyhä Henki tulee, te saatte voiman. Siellä sitten Pyhä Henki johtaa kaikkiin totuuteen. Jumalan rakkaus on vuodatettu teidän sydämen Pyhän Hengen kautta. Eli tulee voimaa, tulee totuutta, tulee rakkautta ja rohkeutta ja semmoisia asioita, ja että kun omin voimin ei tahdo niin ihminen päästä, niin kuin meillä oli aikana olin tehtaalla töissä, niin siinä oli laitettu semmoinen juliste seinälle, iso juliste, että kaveri otti itsensä niskasta kiinni ja nosti. Mutta me ymmärretään, että jos me lähdetään vaan tekemään sitä, niin ei muuta tapahdu, kun pajat venyy. Me ei pystytä itseämme nostamaan, mutta meillä on Jeesus, joka auttaa, ja toinen puolustaja, Pyhä Henki, joka antaa sitä voimaa ja joka lähtee aina niin kuin, meillä on varmaan itse kullakin erilaisia kokemuksia siitä, että miten meillä on rukouksia kuuluva Jumala ja erikoisesti tämmöisissä asioissa hän haluaa sitä, että kun me ollaan itsestään vähän niin kuin arkuja ja heikkoja, täällä viitattiin Pietariin, jos Pietarilla oli alkukompurointia, tai ei mennyt heti lähteä seuraamaan, kyllä sillä Pietarilla vielä matkan varrellakin, me muistetaan sen verran Raamattua ollaan luettu, että kyllä matkan varrellakin oli pikkusen Pietarilla kompurointia, ja vielä meni kieltämään, ja katsella vähän, että minä en olisi ehkä ollut niin kuin Pietari. Pietari meni kieltämään Jeesuksen. Ei, me tiedetään, mutta niihin ne meni muutkin opetuslapset. Mutta kun Pyhä Henki tuli, on ihana niin kuin nähdä se, että sillä on ihan toisenlainen Pietari, täynnä Pyhää Henkiä, rohkeasti julisti, ja eikä ainoastaan vaan ollut rohkea ja julistanut, vaan Jumalan voima oli, että kun siellä kerrotaan jopa Pietarista, kun ihmiset tulivat sinne kadujen varrelle, että Pietarin kulkiessa hänen varjonsa sattuisi heihin, että he tulisivat terveeksi. Saivat olla Jumalan työtoveruudessa. Se on niin kuin ihmeellistä, että Jumala, me ollaan itse niin kuin ansiottomasti pelastutaan ainoastaan Jeesuksen ristin työn kautta. Jumala haluaa ottaa työtoverikseen. Ja tämä on varmaan yksi semmoinen, niin kuin, varmaan niin kuin tähän tilanteeseen täällä on tullut. Niin kuin Ilkka on tuossa hyvä esimerkki, että on itse tullut uskoon ja on saanut pitkään olla siinä Jumalan työtoveriudessa, siinä diakoniatyössä. Minä kävin hetken aikaa siinä pyörättämässä. Oli vaan semmoinen, että laitan vähän hommaa, että ruvetaanpa tekemään tätä, mutta sitten mä luistelin jo muualle. No se luisteliminen oli muuta, että on mennyt muihin seurakuntiin ja muihin tehtäviin, mutta se ei ollut minun paikka olla siinä diakoniatyössä, mutta saa olla näitä
rohkaisemassa ja me on tehnyt pitkään siellä tehnyt työtä ja on iloinen siitä. Jumalalla on meillä jokaiselle varmaan niin kuin semmoinen oma tarkoitus ja oma käyttö. Mutta yksi mikä, niin kuin mä aloitin tässä näin, että meidän silmien edessä tulisi olla Jeesus Kristus ristiinnaulittuna ja ylösnouseena. Ja Jeesus sanoi jotakin vielä mielenkiintoista. Kun hän menee pois, hän lähettää Pyhän Hengen. Amen, sekin tässä tuli. Mutta hän menee valmistamaan teille sijaa. Kun minä menen teille valmistamaan sijaa. Mitä se tarkoittaa sitä, että siellä on tehty perusteellisia varmisteluja ja häät kohta alkaa. Ja tämä aika, missä me eletään. Ei tarvitse olla niin kovin kummoisia silmälasia, ei tarvitse silmälasiakaan, pikkusen korvaa kuunnella mitenkään uutisissa ja pikkusen ymmärrystä, mitä maailmassa menee, niin tämä maailman meno tulee yhä koko ajan hullummaksi ja hullummaksi. Se on mennyt Suomessa ja me ymmärretään, että me lähestytään koko ajan niitä kirjoituksia, mitä Johanneksen ilmestyksessä on, Danielissa ja mitä muissa profeetoissa on, että Jeesus tulee pian. Jokin on sanonut, että on olemassa kahdenlaisia ihmisiä, niitä, joita ei saa koskaan siihen ilmestyskirjan kiinnostumaan, ja sitten on niitä, jotka ei saa sieltä pois. No varmaan se totuus voisi olla siellä välissä, että meidän tulisi, että jotkin ei kiinnosta ollenkaan ilmestyskirjaa, jotkin menee vaan koko aika siihen. No ehkä sekin voi olla, että sitten jos ei mitään muuta taas huomaa, että jos päivässä menee miettiessä ja joillekin jopa laskiessa, milloin se Jeesus tulee. Mutta tärkeintä on se, että me ollaan valmiina ja tärkeintä on, että me ollaan valmiina, kun Jeesus tulee ja meidän se hengellinen katse ja näkökyky olisi pysynyt, ei niin kuin me otin nämä kalatalaiset esimerkiksi, ne pöljät kalatelaiset, vaan että me oltaisiin viisaan neitsyjen kaltaisia, että olisimme valmiit päivää ja hetkeä. Me ei niin kuin ihan nyt sen tarkalleen tiedetä, mutta me joka tapauksessa yksilötasolla meidän täytyy olla valmiita lähtemään ja sitten on niitä jopa joitakin, jotka saa olla sinne sitten, sekin kerrotaan meille Raamatussa, että silmänräpäyksessä kaikki muutetaan. Ensin jotka on haudussa, sitten jotka on elossa temmataan ja hän tulee, tuosta kun se Raamatussa sanotaan, että meillä sanotaan, että minä tulen pian. Mä en tiedä, miten muissa kielissä se käännetään, mutta jos siinä lukisi, että minä tulen pikaisesti, niin se ymmärtää, niin kun se niistä muista Raamatuista tulee yllättävästi. Onko se niin kuin pian siitä, että kun hän Jeesus tulee, hänen tulemus on pikainen, yllättävä, vai voihan se sitä ajatella Jumalan näkökulmastakin nämä muutama 1000 vuotta, mitä tässä on kulunut, niin aika lyhyt aikaa se Jumalan maailmoissa ainakin, kun verrataan sitä ikuisuuteen. Mutta tärkeintä on se, että me ollaan valmiina ja meidän silmiemme edessä, mä aloitin tähän ja haluan myös päättää, meidän silmiemme edessä pysyy Jeesus Kristus ja hänet ristiinnaulun. Meillä ei ole mitään muuta nimeä annettu, missä me voidaan pelastua kuin tuossa Jeesus nimessä. Hänestä kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo hänen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Ja se on koko se punainen lanka sieltä heti kun lähdetään Mooseksesta alkaen ja siellä kun tavallaan kun ensimmäinen teki Aadam ja Eeva syntien lankemusta, ensimmäinen tämmöinen veljes Kain ja Abel oli siellä. Kain toi tuotteita, mitä hän oli itse tehnyt. Jumala ei niiden puolen katsonut, mutta sitten Abel toi sen veriuhrin, siinä jokukin viaton oli kuollut, en tiedä oliko se karitsa vai oliko se lammas, mikä se nyt olikaan, oli kuollut. Ja sen puoleen Jumala katsoi. Ja minusta niin hyvin kuvaa se, että jos me tullaan Jumala eteen, tässä niin voi olla erilaisia näkökulmia, mutta minulle ainakin tämä Raamatun paikka puhuu sitä. Jos me tullaan ja tuon niitä niin kuin Kain, että minä olen tämän viljeli, tämän minä olen tehnyt, tämän minä olen yrittänyt ja näin. Ja me omat hyvät teomme ovat kuin saastainen vaate, sanoo Raamattu. Me ei tule koskaan voi Jumalaa lähestyä sillä, että mä oon näin hyvä, että mä oon paljon parempi kuin nuo kaikki muut täällä, että totta kai mä pääsen taivaaseen, kun mä oon niin hyvä. Kukaan ei ole meistä niin hyvä, mutta Abel toi
Siellä oli viaton eläin kuollut ja toisen sen uhrin ja Jeesuksen, hän on se Jumalan karitsa, joka on puollut meidän syntimme puolesta ja niin kuin Israelin kanssa erämaan vaelluksella, joka katsoi siihen niin kuin Mooses ylensi käärmeen erämaassa, ne kahtuvat siihen vaskikäärmeeseen, niin eivät eloon. Mekin saahan katsoa tuohon ristiinnaulittuun karitsaan. Siihen Jumalan uhrin, Jumala antoi oman poikansa ja me saadaan uskoa, että tämä veri riittää. Se veri riittää, kun eräässä laulussa sanotaan ihmisesti, vain pisara Jeesuksen verta ja syyllisyys pyyhitään pois. Jeesuksen veri riittää ja se on se kertakaikkinen. Eihän ei tarvinnut monta kertaa, niin kuin se hebrealaiskirjassa, vaan yhdellä kertakaikkisella täydellisellä uhrilla Jeesus on kuollut meidän puolesta. Ja Jumala haluaa, että se, vaikka me oltaisiin Ilkka olisi vielä vaikka 20 vuotta tuossa vielä lisää ja tekisi hirveästi diakonia työtä, niin Ilkkakaan ei mene sen perusteella töitä, kun se on niin hirveästi tehnyt tuota hyvää työtä. Minä voin jo Ilkalle kertoa, että ei se, Ilkkakin on myötä, että ei se riitä. Mutta Ilkkakin saa vielä vuosien jälkeen koko ajan vaan, ja samoin kuin minäkin. Vaikka minä kuule soittaisin niin kuin, että sormet olisi kuule verillä pianoa kuule ja joka päivä ja yrittäisin tehdä vaikka mitä kuule, niin ei ne ole sen perusta ja pohja minulle eikä kellekään muulle, vaan me edelleen saadaan katsoa Jeesusta Kristusta ristiin naulittuna, sitä mitä hän on tehnyt. Ja sen takia me itse tykkään aina osallistuu ehtoolliselle, niin se on semmoinen hetki, että pysähtyy ajattelemaan, että kertakaikkisesti hän on kuollut minun puolelle. Rangaistus oli hänen päällensä, niin kuin Jesaja sanotaan, ja kun sitä ehtoollista nautitaan, niin hänen ruumiinsa annettiin, hänen verensä vuoti. No niin kuin symbolisesti se kun leipä ajattelee, että hänen ruumiinsa annettiin, kun ehtoollismaalia juon, hänen verensä vuoti, että minulla olisi ja on yhteys elävään Jumalaan. Kiitos Jumalalle. Ei ole mitään muuta kuin tämä risti vain, mistä me voimme puhua ja mistä vain voimme laulaa. Ja itse asiassa me otetaan tähän seuraavana laulunakin risti vain. No, otetaan tämä laulu ja sitten voidaan vaikka rukoilla sen jälkeen, kääntyä, otetaan rukousaiheita tämän laulun jälkeen sitten. Ja voidaan yhdessä rukoilla tässä ja jos sulla on jotakin, niin sieltä voi myös sitten sanoa rukousaiheita. Otetaan risti vain. Risti vain, olkoon kunniani, kunnes taivaan rannalla naututasi. Jeesus ristin juurella, suomun pysytellä, terveysvirran äärellä, elon lähteellä. Risti vain, olkoon kunniani, kunnes taivaan rannalla naututasi. Ihme ristin juurella, armon synnin voitti, sieluni ristillä, aamun tähti koitti. Risti vain, olkoon kunniani, kunnes taivaan rannalla naututasi. Risti hinnoi karitsa,
katseeni. Jeesus ristin varjossa, johda askeleeni. Risti vain, olkoon kunniaani, kunnes taivaan rannalla nautin aututasi. Valvon ristin juurella, ootan Jeesustani, kunnes näen kotona kasvot Jumalani. Risti vain, olkoon kunniaani, kunnes taivaan rannalla nautin aututasi. Risti vain, olkoon kunniaani, kunnes taivaan rannalla nautin aututasi. Käydään kiittelemään ristiherraa tässä. Ja onko kenellä muuten kiitoksen aihetta yhtään elämässä? Aika monta kättä. Ja jos on rukousaiheita, niin niitäkin saa tuoda. Onko kenellä rukousaiheita? On. Jumala näkee itse kunkin teidän sydämen. Mä oon joskus itse siltä ajatellut tällä tavalla, että joskus meillä on semmoisia asioita, että tuntuu, että ne on toiveita, ne on haaveita, tai ne on semmoisia asioita, kipeitä asioita tai mitä tahansa, ja aina kaikki ei voi oikein niin kuin edes kevyesti sanoakaan, varsinkin omassa elämässä tai tuo läheisikin elämässä. Mutta me voidaan Jumalalle viedä niitä kaikkia asioita, ja Jumala näkee nyt ne kiitosaiheet, ja Jumala näkee myös ne rukousaiheet, mitkä sun sydämellä on, ja käymään kiittämään ja ylistämään, ja kiitetään Herraa sitä, että ollaan saatu tänä iltana olla tässä ihanassa Jeesus-nimessä, ja toivottavasti se on kaikki vienyt sillä tavalla, että me ollaan sivuosassa, ja Jeesus on pääosassa. Toivottavasti on jokaiselle ymmärrys tästä. Herra, kiitos siitä, että meillä on evankeliumi, joka on ilosanoma, joka on toivon sanoma, voiton sanoma, rakkauden sanoma, muutoksen sanoma. Halleluja, ja se on myös totuuden sanoma, ja se on tämän päivän sanoma meille tänä päivänä, tänä iltana, Herra. Evankeliumi, ja kiitos siitä, että me saadaan katsella sitä Jeesusta itse kukin, ja ajatella, että minun Herrani ja minun kuninkaani, minun pelastajani ja minun parantajanikin, Herra. Me saadaan lähestyä sinua siinä näkökulmassa, että sä olet myös meidän pelastajamme, mutta sä olet myös meidän parantajamme. Herra, rangaistus oli sinun päällä, että meillä olisi niin kuin rauha, ja sinun haavaisi kautta me olemme paratut. On tätä rauha-asiaa ja myös tätä haava-asioita ja sairautta ja kipua ja mitä tahansa, Herra. Me tullaan niin kuin kiitoksen kanssa. Meillä on paljon niitä kiitosaiheita. Me tuodaan niistä ja kiitetään siitä, mitä olet jo tehnyt. Mutta Herra, kun meillä on jotakin niitä asioita, että me kärsitään vaivaa, niin Herra, me saadaan tuoda. Ja omassa elämässä sen takia tämmöisiä asioita, mitä niin ehkä ei kellekään muullekaan ehkä tule kerrottua, mutta Herra, sinä näet sinne oikein syvälle sisimpään, mitä meillä on asioita, ja Herra, kiitos siitä, että sä oot elävä ja sä oot voimallinen. Kiitos siitä, että me saadaan Raamatusta niin ihanasti nähdä, että monesti kun Herra, sinä toimit, Herra, sinä pelastit, Herra, sinä paransit, Herra, niin tuli sitä kiitoksen aihetta, ja se on todellinen kiitoksen aihe, ja sanoit, että opetit, että iloitkaa siitä, teidän nimenne on kirjoitettu. Ja semmoinen kestokiitoksen aihe ja ylistyksen aihe, halleluja, mun nimi on kirjoitettu. Halleluja, minä saan olla uskoisen Jeesus sinuun. Halleluja, sinun veresi riittää puhdistamaan. Ja vaikka olisi synnyt purpuran puraiset, tulevat ne lumivillan valkoisiksi. Halleluja. Kiitos niistä ihanista sanan lupauksista, sanan kuvauksista. Halleluja. Kiitos siitä, että me saa uskottavalla. Jossakin sanotaan, että se on niin kuin merten syvyyksiä. Niin kaukana kuin itä on lännistä. Ja tonnekin meren syvyyksiin. Semmoinen, missä lukee, että kalastaminen kielletty vielä. Sinne ne on heitetty, Herra.
kiitos siitä, että me saadaan uskoa, me saadaan iloita, me saadaan jatkaa iloiten. Herra, sinun veresi riittää puhdistamaan. Ja halleluja, ja myös sinun pyhä henkesi antaa voimaa, antaa ja johdattaa meitä, että me saadaan elää mielekästä ja mielenkiintoista elämää. Varmaan niitä vaikeuksia on ja vaikeuksia tulee, niin kuin Tarja on siinä kertonut, mutta Herra, sä oot luvannut olla joka päivä meidän kanssamme. Sä oot luvannut olla joka päivä meidän kanssamme. Oli ne minkälaiset meidän elämäntilanteet ja oli tilanne mikä tahansa, niin Herra, se on semmoinen lohdutus. Sinä olet meidän kanssamme. Halleluja. Herra, kiitos siitä, sä oot meidän kanssamme ja sä oot elävä ja jää siunaamaan. Me halutaan siunata tätä Sonkajärven seurakuntaa täällä ja Herra, kaikki niitä, jotka työtä vaivaa näkevät ja jokaista jäsentä ja uskotaan ja rukoillaan, että Jumalan valtakuntansa työ saa mennä täälläkin eteenpäin, Herra, ennen kuin sinä tulet, että täällä saadaan kokea, että Herra, joka päivä ja hetki, että sä oot me täälläkin jokaisen kanssa, sä oot meidän kanssa ja jokaisen täällä kanssa, joka tällä paikkakunnalla asuu, ja Herra, sinua haluaa seurata. Kiitos Jeesus siitä, että saa jättää kaikki asiat sun taivaallisiin käsisi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos, kun saatu tulla, ja otetaanpa tuohon vielä semmoinen, että hän mua käsillään kantaa, ja tähän kertoon tässä meillä ei ole sanoja, siis vain kaikesta kiittämä saan Isä Jumala. Tämä on kertoo helppo tulla, siis vain kaikesta kiittämä saan Isä Jumalaa. Ja kiitos siitä, että saatiin tulla. Hän mua käsillään kantaa, hän mua johdattaa, hän mulle elämän antaa, hän mua rakastaa. Siis vain kaikesta kiittää mä saan Isä Jumalaa. Siis vain kaikesta kiittää mä saan Isä Jumalaa. Hän mulle asunnon antaa, hän mulle leipää suo. Hän minun murheeni kantaa, hän on ihmeellinen. Siis vain kaikesta kiittää mä saan Isä Jumalaa. Siis vain kaikesta kiittää mä saan Isä Jumalaa. Hän on elämän lähde, hän on viinipuu. Hän on alku ja loppu, hän on luoja tän maan. Siis vain kaikesta kiittää mä saan Isä Jumalaa. Siis vain kaikesta kiittää mä saan Isä Jumala. Ensimmäinen vielä. Hän mua käsillään kantaa, hän mua johdattaa. Hän mulle elämän antaa, hän mua rakastaa. Siis vain kaikesta kiittää mä saan Isä Jumalaa. Siis vain kaikesta kiittää mä saan Isä Jumalaa. Siis vain kaikesta kiittää mä saan Isä Jumalaa.